teen ton nytten ton. Missä se on? Tossa. Aiku vaan se teleportta sen näkyy vittu. Ei, ne oli kaikki low. Me vai eteenpäin, me vai eteenpäin. Se on yläkukuma. Oho. Mä yritin, se on elämä. Oli kaikki kyllä tosi low. Kato, Saber, nää tappaa niinku yhdestä. Vittu. Miks toi teki ton toisen? Toi teki väärän. Niin varmaan sille, teki. Nyt se ei saanut helttejä. Omenista en tiedä. Kaikki muut oli low. Ei oi, vittu! Tuo oli sun aimi! Vähän. Varmaan teleportin on. Ota Ghost, se lähden menee. Juokse! Se sai 4 tappoa. Okei. Okay. Miten se ei tappanut sitä Omenia? Ja ne syppinen kuvaa tohon pommiin. Se olisi saanut enemmän rahaa varmaan. Nyt sulla on vaan ghosti. Mm. No mut kellään muulle ei oo mitään rahaa, niin... No täällä. No täällä oli vaan chamber. Vittu. Mä oon nopea, mä saan tapettua chamberi. Mitä nää tekee? Mä heitin sen mun jutun. Nää näki missä ne oli kaikki. Oh my god. Ja nyt... Ja se on tän takana. Hyvä. This is just the beginning. Ai kaikki 4 tää. Joo. Älä mene sinne alas, voi tehdä sinne vaikka ylös. Joo, niin mä oon jäämässäkin. Varmaan toimii.
Aha, smokee, mut. Mut se, ne näkyy sulle. Tai siis ne ei näy sulle. No ainakin se mua tappoi mut. Jos se laittoi se oikein, niin sit se tappoi just nyt. Smokeen läpi. Takaakin. Hyvä. Jos se olisi halunnut seivaa, niin sen olisi pitänyt lähteä niin kauas spawniin. Joku, mä ostan mitä. Mä ostan. Ostan tortin. Niin tää on 1-2. Tää ei tunnu sieltä, että on 1-2. Ei niin, musta tuntuu, että me ollaan pelattu hika pitkään ja me ollaan häviöllä joku 10-0. No ei sentään. Toi oli ehkä vähän liioteltua. Niidi. Mulla ei oo tohon rangea. Midi vieläkin. Joo. Haluaisin noin flash-äätöt sinne. Joo. Anna kato. Okei, okay, sä et menny. Nyt ne varmaan tiedät, että me ollaan kaikki midissä, että ne varmaan menee aalle. Joo, ne varmaan lähti pois sieltä. Joo, tää aalu viper vaan. No, no aalle. Ahaa, sillä olikin oppi. Just. Jep, niillä on molemmilla mun mielestä oppi. Läntti. Täällä on aseet. Mä ajattelin, että teillä on kaikki opit. Joo. Mä ajattelin, että mä flashäänyt sinne. Mitä mä mennyt sinne? Sori, mä en. Flashäsin. Ja siis se oli niinku, että mä vaan heitin sen flashin sinne. Mä en tajunnut, mitä sä tarkoitat. Mä ajattelin, että mä flashäänyt sinne. Joo. Ja sit sä et mennyt sinne. Miksi mä flashäsin sinne? What was the point of that flash? En mä tiedä. Okei. Okay. Kuuluu ääni midis. Joo, myöskin täällä. Meillä. Teleporttasi. Mä tuun vaan häittää se teleportti tästä vaan. Onks se paikki vielä siinä jossain? En mä tiedä, en mä näe. No sit se varmaan otti sen ja teleporttasi vittuun. Ei, se on vielä tää, se on vielä tää, se on vielä tää, se on vielä tää. Mä detektasin se just äsken. Joo. Kerran tänne midiistä vastaan. Joo, se tulee täältä vissiin.
Keino vaikuttaa ylivoimaiselta Entrailta? Keino vaikuttaa ylivoimaiselta Entrailta? No okei, okay, no Minä. Sova nyt on ollut aika pitkään paras initiator, mutta tämä vaikuttaa tälleen niinku vähän helpommalta. Sova pitää osaa kaikkia lainappeja. Minä en niitä jaksa harjoitella. Ok. They do be here. Mikä, missä sä olet? Me ei nähdä kartassa mitään. Aalla. Selusta turvattu. Aha, ups. That was dumb. On se. No. Mua haittaa. Teleporttas. Oh my god, that was funny. Näiksä mitä tapahtuu? There's a plus cousin! Oh my god, that was funny as fuck. Älä osta, noin osta sulle. Ai vittu, osta abiliteja. Osta vaikka abiliteja. Mä en edes nähnyt, mä vaan heitin sinne. Ai vittu, mitä liian. Mitä vittua? That was funny as heck. Brimmi oli tuo. No täällä ei kuulu mitään. Midi? Spike down mid. Spike is mid. Pussaaks ne läpi? One enemy remaining. Ei näy siltä. Ah, se on vaan chamberin ultilla. Miks se menee sinne? En mä tiedä. Se juoksis suoraan vaan siihen. 30 seconds left. Mä käyn me. Mä käykin spikeen. Oh fuck. Ei enää plantaa, se plantaa. Ai, it was so funny. Mä voin nostaa, sulla on aika paljon rahaa. Joo. Hei, aa, be, täällä on valli, Be. Okay, tuu. Ah, vaan yksi tosi. Ok, täät kuuluu hirveä tulitus. No täällä. Se oli kusutusvalli.
Selkeästi. Tai sit ei. Eikö? Tu vittu, miten ihmeen mukaan osuu? Se kaikki se. No tulos tänne. Sait idea vielä yhtä vihollista ottaa. Heavenis tai tästä Towers, mikä tää ikinä onkaan tässä alla, niin siellä on jotain. Mä nyt vetää toi smoke menee ohi, koska mä en näe tänne. Ja tää Heaven ei oo safe. Jep, mä arvin. Oh fuck. Nyt ei se kyllä hinaa. Oho. Miks se ottaa tän tällä? Se ei saa hiiliä, se ei sota hiili. Ei, varmaan meni seinän taakse. Ottais vaikka sen vandalia. Se raiskas sen pyyplyn. What do you need? Need a drop. Need a drop. Thank you. On nolla tappoa tuolla tyypillä. Se haluu Odinin. Voin nostaa sille. Se eskustat sille. Se heitti sen maahan, minkä sä ostit sille. No näköjään, mitä vittua. Kato sen vittu koodeeta. Tää on midiltä. Midis yks kuollu. No sä pystyt vaan pitää sen, sun ei tarvi pussaa. Katsotaan mitä tilanne siellä alla. Mä? Eli tulee B:lle. Mistä toi ääni tuli? Mistä kuka oppaa? Tää midistä joku yritti, en mä tiedä mitä ne teki sillä opilla, mut... Vittu. Voi vittu. Kato. Ai vittu! Sos. Mä luin silleen loppi. No. Sano tälle, miksi sä ostat sille? En mä osta sille. Joo, miksi ostat sen viimeksi? No, en mä tiedä, mä ajattelin olla kiva. Se on tehnyt tuota aika paljon. Se osti toi... Toi Chamber osti sille, se vaihti se maa. Just. Tää on se ghosti.
Mä sun pressasi sen, sä laittoi silti smoke. Mitä vittua? Vaikuttaa. Joo, B. Mä vittu täynnä smokei. Voi vittu. Onko tänne tulee ainakin vuoli? Joo, mä heitän tän tänne, katsotaan. Joo. Oh. Ei saada mitä. Joo, täällä on smoket ja vuoli. Smokes tän. Hei, vittu, mä ammuin huonosti. Joo, kato, se vaan smokee tälleen, ne pääsee helpommin sisään. Ok, ne vissiin lähti takas. Sitten ne pääsi sinne, ne oli midissä. Aalta, joo. Need help. Shit. Vaarallista. Ei hinä. Lähde pois vaan. Ja kuulette, että sinun pitää päästä ylös, joo. Tulee aika pitkälle sit. Mitäs meidän medium? En mä ikin muista sitä. Kuten tuli vuoli alle. Oho. Joo, mä tulos. Täällä on myös primmin ulti. Joo, mä tulos. Rauhallisesti. Joo, näin. Sä et ottanut rauhallisesti. Mä olin nurkassa ja ne tuli kaikki siihen. Kuolin.
Lol. Näitkö? Näitkö? Näin sä ammuit sen, mutta en mä nähnyt. Miten se sä ammuit? Se hattu vaan heilu. Menee vaan se hattu. What? Näin se hattu vaan heilu. Best. Vittu. Flasään nyt. Vittu. No mit tunnattiin. No joo, se oli toi Astra. Ah, takan oli tyyppi. Miten sä pääsit läpi, mut sit se ei ampunut. Kyllä menee tuonne, mistä Astra vittu chamberilla on pommi. Sanotaan se. No joo, ei sanota, kun sit toi Astra tulee. Näin takas. Kato näet sen smokee. Mitä? Toi smokes, mut toi Astra taas. Pidä vaan sen, jos saat vaan pidettyä sen. Varastit selkää. Aha, vittu, sinne tuli samaan aikaan. Lol. Haittaa, mä tuun niitä selkää. Joo, toi chamber on miinusta 48.
Hei! What happened? Miksi sä mua puukotit? Very, very rude, babe. Very, very rude. I was getting inside you for the last time. Vielä kun sä oot vielä lämmin. Why would vittu, you say tollo, that? Tollo spike, mä en jaksa mennä tänne. Oi, me oltiin tuossa midistä. Haluat mennä, mistä toi menee? Kaikki käveltiin. Ja sitten Astra tulee ampuu. Vaikka vittu, missä ei ole ketään. Tulee sitten vähän. Nyt se yrittää smokea stunnaa meet. Jep. Ei ne tietenkään plänttää. Ei tietenkään. Se missä se oli? Varat sitä sun selkää. Vittu, se otti ton. Se trollaa, ja me silti voi ohjataan. Jep. What? Mä seuraan sitä reinaa, se seuraa jo tuota reinaa. Tulee mun sieltä takaa. Se ei saa ammu niit. Se ei syrjitä ampua niit. Yritän juosta heti alkuun ottaa toi pommi. Kun me saadaan toi pommi, niin meillä on chance joku voittaa. Muuten ne tappaa noin joka kerta. Varo, varo! Viper, viper, viper! Nice. Ei mitään missä. Ah, okei, sillä oppi. Vittu. No, näin, se oli kans mun muka. No ei sitä. Mulla on täyt rahat kyllä. Kato, nyt se kuolee tonne midiin. Se pushaa sinne. Mä menen ainakin midiin. You want to play? Let's play. Oh, good job, babe. Haluatko se mennä tonne? Joo, mene vaan. Siellä on omen jossain. No. Vittua. Ah, se oli Astra. Mm-hmm. Omen on tuolla saitin. Okay. Yes, sai se. Hyvä. Mä en saanutkaan sitä. No toi Reina sai se. Hyvä. Joo. Voiko se tulla kattoo mulle tota B-mainia? Aukeaa niitä kaikki tuutte tänne. Mä voin rauhassa oppaa tonne midiin. Tää karake. Joo. Whatever.
Ai vittu. Siellä oli kaksi. Oli nopeampi tällä kertaa. Oi vittu. Joo, varo sieltä just tonne, mitä pingas. Sä oot ihan vitu huolessa paikkaa, koska se menee tuolta sinne ylös. No, okei, okay, sä et yhden tapu. Mä oon vissiin siellä ylhäällä. Joo, ainakin Viper oli ylhäällä. Tää kuoli, koska Omen tuli läpi. Oho, mitä vittua, miksi Omen ei kato tänne? Katso tähän. Ei älä tuota, me vaan niitä takaisin. Aka. Ai me voitaan tää, koska tiedätkö sä, niillä on yksi AFK. Tai niillä on yksi DC. Oho, täällä on nekin kaksi tuolla niitten spawnissa. Tuo on tehdä venit, niillä on oppinut. Niillä on oppinut. Oppas aika vaikee, ettei hyökkää kyllä. Ai niin mä teen, mähän voi oppaa midis, mulla on ite flash, miksi mä ite flashää, vittu mä oon tyhmä. Takaa tuli vai? Joo. Is dead now. Me vittuu. Ja. No kun toi saatana Astra taas laittoi ton se. Se kestää kauan. Näin se ylhää, se oli Heavenis. Vittu, mä en osunut siihen. Hyvää työtä. Astra. Mä reporttasin sen jo. Reporttaisin sä siitä, että se heitteli sun asetta. Sitten asetta. Jep, vittu.
Jolla ACS 7. Mä en tiedä, miten sä sai edes 7. Jaa. Katsotaan, mä oon nähdä vähän näitä roundeja. Ei tehnyt mitään, 3 roundeja ei tehnyt mitään. 4 roundeja ei tehnyt mitään. Se score tossa. 26. 30, 26, 7, 0, 0, 0, 0, 0, 18, 0, 0, 0, 30, 22, 0, 0, 0. Oh.